Hei, aivan mahtavaa, Turkka, että nähtiin taas, kato, pitkän ajan jälkeen. Täällä kaksi forssalaista on ja tota niin, Tapsan tahdeilla, eikä suinkaan ensimmäisiä kertoja. Ja se, että tota niin, nythän tulee taas tämä palkinto syksyllä, kuinka monennen kerran se tuli? Tämä on 14 kertaa, kun joku suomalainen stara saa 10 000 euroa Nokian kaupungilta, niin se on hienoa. Vau, ja sä oot niitä alulle? Joo, silloin 2000 mä keksin tämän idean ja nyt se on kestänyt tähän asti. Loistavaa. Hei, ja sano vielä, että siis jos ottaa Tapsan, niin mikä on se merkittävin juttu, mikä on se, mikä vaikuttaa sulla, että mikä on tehnyt vaikutuksen suhun? Rautavara oli mun idoli. Hienot Helisman tekstit ja hienot kärjen sävellykset, aivan upea Saudi jätkällä, että Suomen Johnny Cash, se on tota, olen ollut ilo ja kunnia tavata hänet. Otin samassa levyyhtiössä vuonna 78, tehtiin Mikan kanssa eka levy, niin tavattiin Rautavaara, niin kyllä sinne pikkupoika meni hämilleen. No varmasti. Kyllä. Tosi kiva kuulla. Hei, tota, ei muuta kuin mä toivotan, hei, kiitoksia tästä. Mä lähden Forssaan, niin lähdetään mukaan. Hei, kerro Forssaan terveisiä. Mä kerron.